hädäntyessä. Tämmöinen. Minä olin hänen lopukko. 50 vaan tuli. 50. Jos nykyisin maksetaan miljoonia muinaisten mestarien laahauksista tai marmoriveistoksista, niin mitä ollaankaan vuosisadan perästä? Vuosisadan perästä halukkaat maksamaan isänmaan todellisesta kuvasta, joka näyttää mimmoinen se oli muinoin. Näyttää mimmoinen se oli muinoin. Isänmaan viljelemättömiä se oli muinoin. Näyttää mimmoinen se oli viljelemättömiä mimmoinen se oli muinoin. Näyttää mimmoinen se oli muinoin. Mimmoinen se oli muinoin. Näyttää kirves se oli kirves. Ei metsiä se oli muinoin. Kirves ei ollut kaskenut. Ihmisen ja luonnon pitkäaikaisesta käännärivasta pitkäaikaisesta pitkäaikaisesta yhä jatkuvasta pitkäaikaisesta yhä jatkuvasta rinnakkaiselosta kertovan harju vaaran ja pienvesiluonnon häiriöstön vaaran ja pienvesiluonnon härkeiden vaaran ja maiseman suojelemiseksi, hoitamiseksi, suojelemiseksi